Joo. No niin. Hyvää huomenta. On torstai, 2. päivä marraskuuta. Autossani on jo talvirenkaat. Niin, tässä näkyy päivän piirustus. Aihe on etätyöskentely. Ja siinä uusi leviävä ilmiö, etätyöskentelytilat. Näitä tiloja kunnat tekevät ja niissä voi etätyöskennellä kuka vaan, jos tila on tyhjä. Ja tässä nyt sitten toimittaja kysyy, työskentele täällä etänä, mitä mieltä olet? Ja rouva vastaa, ihan hyvä. Yksi miinus, tänne on pidempi matka kuin töihin. Että tämmöinen piirustus tällä kertaa lähti lehdille pilapiirtäjän pöydältä. Seuraava aihe ei ole vielä mielessä, mutta maanantaina lähtee taas seuraava aihe lehdille, että tämmöistä tämä on. Ja pieni hetki, mä katson, että avataan toi mun oma sivu tuolta. Oho, tulee tämmöisiä ylimääräisiä. Noin. Joo, tässä on tää mun oma kotisivu, josta löytyy piirustuksia. Tässä on niinku viimeiset pilapiirustukset tulee tänne. Ja on täällä sitten muutakin. Tässä on pääkirjoitus. En ole sitä vähän aikaa päivittänyt. Täällä on runo. Pablo Neruda ja Yrjö Jylhä siinä lausuvat runoa. Pablo, aseet ja sota jättäkää, kunniaa suurempaa etsikää, kansat kaikki yhteen liittykää. Johon Yrjö vastaa, yksi taistelu vain ja voitto, sitten kotiin, kesäyön lämpöön, jokirannan pellon kylvöön. Ja Pablo vastaa taas, miksi miekat, miksi kauna ja viha, miksei sopu ja rauhan piha, viini, tanssi ja laulu. Ja Yrjö Jylhä, kunnia ja kunto miehekäs, siitä kasvaa kaupunki ja kylä. Jos et rakenna ja uurasta, on kohtalosi kylmä eikä pyhä. Pablo, arvot ja asenteet, ihmismielet kuin kitaran kielet. Ei paista aurinko, ei lintu laula, ei siivet kanna. Siksi ihminen teoillesi oikeus anna. Ja Yrjö Jylhä, jo on kohtalo kova, jos uskoa on pellon usvaan. Ja on loppu, ja se on arvoton loppu, jos koskaan sitä on ollutkaan. Pablo, vuorostani kyllä minäkin uskoin joskus unihin, mutta Yrjö hyvä, jos nyt sen sanoa saan. Ei täällä kukaan usko satujaan. Tämmöinen debatti oli Yrjö Jylhällä ja Pablo Nerudalla. Mennään sitten, joo. Yritän päivittää tätä, mutta tässä on kaikennäköistä kiirettä niin paljon, että niin tänne oli tarkoitus saada tämän Veli-Matti Hynnisen kolumnia. Mä oon kuvittanut Veli-Matin näitä pakinoita jo parisenkymmentä vuotta. Erittäin hyvä sanan säilän käyttäjä tämä Veli-Matti. Ja hän kirjoittaa useampaan lehteen vielä näitä kolumneja. Ja ikävä kyllä, niin se yhteistyö päätyi tuon Puolikaupunkia lehteen, kun se Puolikaupunkia-lehti lakkautti näitä Veli-Matin pakinat, niin siinä lakkas minun kuvituskin sitten samalla. Mutta yritetään löytää. Mä oon tässä muutaman runon muutaman pakinan kuvittanut. Ei tässä sitten muuta, että hyvät ystävät, maanantaina yritän päivittää tämän päivän piirustusideani. Pilapiirtäjä kertoo. Hyvää yötä.
Hyvä.